Tavi reagoi siihen jännitykseen. Sitten kun sä pääset vauhtiin, niin mä könötän etukenossa ja on ihan idiootti. Sä oot idiootti, jos sä lopetat ratsastuksen yhteen pieneen epäonnistumiseen. Se on totta. Vaikka mitä voi hevosellekin tehdä on. Lopettaa ottamista. Oi! Joo, 4 virhepistettä vauhtiin. Ravissa voi mennä rikkikolla. Mä en näe yhtään mitään tässä nyt, mutta 1, 2, 3, 4, 5. taluta sitä vähän sen, ettei se hyydy, hei. Tai tuuks mä taluttaa, sä voit tulla ottaa kuvia.